kestää kahden punapaidan välissä. Hyvin tulee sitä jospa kuitenkin ylöspäin syötölle ja sen jälkeen avautuu paikkaamme Virtaselle ja Virtanen sivaltaa oikean takaylä nurkkaan. Näin kotijoukkoa ajassa 3.02 siirtyy. Saa siellä Turpeisen puolelta hiilostusta osakseen näin tähkä kuitenkin Auroilalle. Aurolla keskien Lavikalle. Lavikka vetää ja tuopi Korkunin takka nurkkaan. Pirhonen pelaa sinne vauhtiin Virtaselle. Virtanen toiselle puolelle kolulle ja jospa iskee alivoimalla. Jospa iskee alivoimalla ja se on... Pelaa sinne Pensikkalalle. Pensikkala vauhtiin ja Möykkyselle. Möykkynen nopeasti sinne kulmaukseen ja sieltä tulee loistava haasto. Sieltä tulee loistava haasto Heinoselta ja Heinonen myöskin sivaltaa pallon verkon perukkoille ja näin. Vierailijat kaventavat 3-1. Vapaa-lyöntiä antamaan. Valkamo myöskin vieressä. Valkamolla siihen pallo siirretään. Asikainen kokeilee ja kokeilee muuten terävästi. Sinne tärähtää takayläseen Asikaisen kuti ja näin. Vierailijat tulevat maalin päähän. Kun loistavasti pelaa siihen vielä Virtaselle. Virtasella tilaa on ja hyvin pelataan siihen Rantalalle ja pallo pomppii. Suni ei maalin nurkalta saa palloa ohjattua verkon perukoille. Virakennettu tilanne ja sitten ohjaa. Sitten saa sieltä Suni loistavan passin takaa tolpalle ja tästä ei... Karkit pois, pelaa sieltä erinomaisesti sitten Kalliosaarelle. Kalliosaari heittoa sinne ylöspäin ja siellä on sitten maalin edustalla yksin Veijalainen. Pesonen torjuu ensimmäisen, mutta ei sitten enää tuota irtopalloa. Vetoa sieltä ei kuitenkaan vielä viivasta lähde, vaan siitä tulee sitten katko toiseen suuntaan mennään. Kuusela vetää. Pesonen torjuu ja irtopallossa on sitten numero 39 Niko Valkamo ja näin tulee vierailijat tasoihin. Siinä Rantalalle, Rantala eteenpäin Piiroselle. Piironen maalin takaa. Pelaa siihen maalin edustalle ja maalin edustalla. Numero 44 Jasper Virtanen. Onko se sitten Saipa-pelaajan kengästä pallo sinne kimpoaan? Pallo kuitenkin karkkaan. Niemeläinen saa sinne sitten kolmekin pelaajaa jospalta kimppuunsa. Toiseen suuntaan mennään. Heinonen maalin kulmaukselle ja sieltä tulee nopea kuitti. Sieltä tulee nopea kuitti. Sai... polkemaan. Hyvä katko sieltä Tähkältä. Tähkä maalin edustalla. Piironen kokeilee ja sitten lipsahtaa. Ja Hietamäki, Pensikkala. Pensikkala hakee siinä poikittaa syöttää. Nyt 2-1 toiseen suuntaan. Rantala ja Rantala laittaa sitten tyhjään verkkoon. Piirunen siirtää sivuun ja Juho Rantala